onneksi olkoon tullut palloseuralle, ne teki maalin, kaksi maalia, mitä tarvittiin. Mutta ei unohdu siinä hetkessä, kun me tasoitettiin yhteen, niin meillä oli tyhjä maali. Ja meidän tämä uusi vahvistus vetää tyhjästä maalista yli. Se olisi ollut 1-2 tilanne ja tilanne olisi ollut ihan taas toinen. Että ne on niin pienistä asioista kiinni ja merkkausvirhe meidän ammattipelaajalla, isokokoisella topparilla, joka pitäisi olla hyvä pääpelaaja, niin 90 minuuttia täynnä ja tulee voittomaalle, niin minkäpä sille teet, ei se ole enää systeemistä ja taktiikasta, mistään semmoista kiinni. Ensimmäinen puoliaika oltiin täysin jyrää alla. Tepsi ansaitsi voittonsa ensimmäisen puoliajan takia, koska se olisi pitänyt johtaa 5-0 alista peliä. Meillä oli, mä just sanoin, että meillä oli 9 jätkää 11 paskahousuja, kun ne pelasivat Veritas-tarinilla ensimmäisen kerran elämässä. Ja ne oli paskahousuja ja näki selvästi kauhea tarina ja vapina päällä. Täällä on sitten ne paikat, mistä Tepsi ei sitten tee. Niin mä sanoin, että jos 0-0 on puoliajalle, niin tämä menee hyvin. 1-0. Vielä oli mahdollisuudet. Ja toinen puoliaika, niin Tepsi saa kiittää nyt sitten taas sitä, että sieltä ei Tiago Trindadesta pääsi vetämään 2 metristä eikä osunut palloa perään siitä. Sen pyjamallin jälkeen veti toinen prassi eikä osunut siihen palloon. 2 ihan avopaikkaa, ne ei tehnyt, te teitte. Se on 2-1 peli, jos ei se ole se kummalla. Maalit lasketaan vaan, eikä niitä paikkoja lasketa. Ja meillä oli 2 prassia, kummallakin paikka ratkaisi tuon peli 1-2 ennen teidän maalia. Ja näin kävi. Mutta Tepsi pelasi ensimmäisen puolen todella hyvin, mutta toisella puolella mä en tiedä mitä teille tuli, mutta rupesiko lapat tarisee, mutta joka tapauksessa niin yksi maalin jälkeen niitä oli tuli ajolla kyllä. Kiitoksia. Kysymyksiä? Olkaa hyvä. Mikäs Jani Virtasen tilanne on nykyään? Se lähti sairaalaan. En osaa kommentoida. Ei mitään sellaista lääkärin moikkaamisia. Tarkistetaan nyt. Oli heikko oli kentältä. Olla kaikkea auringonpistoksesta sitten. Joo, se puoliajalla oli jotain hyvin. No se oli siinä ja siinä, se oli vähän sellainen, että ei tiedä. Sen takia toi on siellä vedetty. Muita kysymyksiä? No, oululaisille kysymys. Mikä teidän taktiikka sitten niin oli? Me vetäydyttiin tänään vähän alemmas normaalisti. Me vetäydyttiin alemmas, koska viimeksi nämä äärintalorankas meidän maalivahdin tyhmyksestä ja meidän alakirjalle. Kaksi kertaa niin me vetäydyttiin alemmas ja kun on noin kurittomasti tuntui heidän alakertaan hyökkää myös sieltä tulemaan. Tietenkin se yksi teki maali, vasen pakki teki sen maali, mutta se, siellä oli ekapuolella paikka, kun se toppari lähti hölmöille ja se menetti sen pallon. Siellä oli nämä 2 kallalla tehdä, mutta vastaiskon paikkoja tuli ja mä en tiedä, mitä tulee. Mutta ei osattu käyttää hyväksi. Siellä oli toisella puolella myös paikka tällä meidän vuodella kassilla. Sotkeutui sen pallon kanssa jalakoihin. Tässä mun pitää sanoa kyllä tästä vikinästä ja kitinästä, että vaikka on tepsivalmentaja ei mitään mitä tahansa, niin tällä kokemuksella mitä mä oon nähnyt, niin en mä tämmöistä kitisiä porukkaa vielä ikänä nähnyt, että isommasta päästä miehet, että se Hyrynen, niin se on turvalla ja perseillä ja se itkee ja valittaa koko ajan, tapaa mitä tapahtuu kentällä tahansa, niin koko ajan siihen. Niin on nyt uskomaton, että minkälaisia lasiniitikkoja nyt jossain sanotaan, että se on auringonpistys tullut, niin sekin oli varmaan meidän vika, että auringonpistys tullut, kun te huusitte, että me otetaan liian kova. Jos opsivalmentaja tästä koittaa, eikä suostu sanoa nimeä, valmentaja, niin kyllä tilanne on se, että jos jalkapallo perustuu siihen, että potkitaan jaloilla vitusti ja pelataan aikaa, niin mä olen ihan eri linjoissa. Mä haluan pelata jalkapalloa. Niin mekin pelasin jalkapalloa. Te ette pelata. Mutta kato, tää nykyjalkapallo on sitä, että kun me ollaan tuon netin jalkapallo, sä katsot FIFA rankingia, jos mulla on se... Eikä meillä ole prassaa, eikä meillä ole serpejä, eikä muita. Niin, mutta silloin Suomen jalkapallo oli, mutta kun ne itkee joka asiasta, kun ei pärjätä. Oliko se tuomariliina hyvä tämä? Ei musta tuomassa ollut mitään vikaa, vaikka hävittiin. Ei mitään vikaa, vaikka hävittiin. No ei niin, varmasti. Se ei. No ei, jos me voitettu, niin ei silloinhan yleensä tuomari on hyvä, kun voitetaan, eikö niin? Mun mielestä me voitettiin ja mä oon sitä mieltä, että tänään ei ollut hyvä. No en tiedä, mutta se, että jos joka taklauksesta ja joka ikinä kaksi pistettä... Mä puhuin teidän keskikentän kanssa, en nyt muista, onko se kutonen, mikä, onko se Roni vai en muista. Kerran. Joo. Niin hänen kanssaan pari sanaa vaihdettiin siinä pelin tiimeksi, kun peli oli poikki, niin hänkin sanoi, että kyllä se tuomari niinku... Tämä piirrettäisiin oli hyvä, mutta välillä sillä tuli niitä hetkiä, että se lähti se peli vähän lapasesta, että siinä tuli niitä, niin kuin tokalla puolella tuli, niin kuin, siinä tuli molempiin suuntiin. Siis tuli molempiin suuntiin, tuli molempiin suuntiin semmoinen tilanne, että se ei pysynyt siinä hetkessä hanskassa, mutta ei mun mielestä päätuomarissa ollut mitään isossa kuvassa niin kuin 90 minuutilla mitään. Jos olisi hyväksynyt se teidän 2-1 maali sieltä, niin herranen aika, katsokaa videota, kun te vielä rupeaa sitä protestoimaan. Me katsotaan se käsi torjuu.
Sitten se kitisi ja niin mun mielestä se kuuluu aika lailla molemmista suunnista, turha meitto sanoo kitisi. No en mä en just niin kitisi, mä sanon heti siitä turpakin ja pelakkaas, meillä ei rupee kitisi. Mä huusin sitä ketään. Mun mielestä mieskä pelas tosi hyvin. No varmaan pitää kuulua. Ei tarvi huutaa meidän pelaajilla koko ajan, me osaa pelata. Kyllä ääni kuuluukin vähän enemmänkin kuin... Oululainen jalkapallo aika jännän näköistä. Tää on ollut eriskummallinen päivä, täytyy sanoa suoraan. Me tullaan tänään stadionille, eikä nyt puhuta enää OPSista, vaan puhutaan tästä. Me tultiin tänään tänne näin, niin meidän vuokraamalla stadionilla pelataan toinen peli kaupungin luvalla. Ottakaa selvää, mistä semmoinen johtuu. Miten voi olla? Me maksetaan vuokraa ja tää pelataan joku toinen peli. Ai se oli yllätys siis? Mä sain eilen tietää sen, että se pelattaa. Kun meiltä oli tullut kysely ja mä sanoin, että ei, ja meidän seurassa sanottiin ei, niin yhtäkkiä tulee lupa ja sinne saa pelata. Että tota noin, niin tää on tää loppukeven, se meidän kannattaa. No en minä tiedä sitä, mutta mä en tiedä mitä sä tarkoitit oululaisista, mä sen verran kysyn tarkennappa, tarkennappa vähän mitä sä kysyt ja tarkoitat. Jos sä väität jotain tarkentaa, niin myös mäkin ymmärrän. No hirveä huutoa ja tommoset niinku... Huutoa? Niin ja sitten... Pakko siinä on ääntä käyttöön, tai täällä me näin isolla stadionilla mennään, että sä pelaat kuulee, kun ei kuule. Koko ajan joku niinku taklottiin tyyli ja peli oli poikki. Ja... Mutta onko se meidän vika se? Peli on poikki ja taklataan. Kyllähän molemmin puolin taklataan jalkapallossa. Mutta se, niin kuin mä sanoin edelleenkin, että tällä netipallolla oli meidän päästä mihinkään. Kun onko joka takauksena meidän pitää kantaa baarilla ulos jätkeen. Sitten ei pidä pelata meidän jalkapallolla. No ei siellä mitään törkeyksiä tapahtunut. Se oli se yksi tokan puoli ja se tilanne, missä ensin en muista kummin päin oli, mutta siinä tapahtui molempiin suuntiin. Niin siinä oli yksi semmoinen, mistä olisi voinut molemmista antaa. Tuomari antoi peli jatkua, niin se on ihan fine sillä. Mutta ei siellä mitään törkeyksiä tapahtunut niin kuin kumpaankaan suuntaan. Kiitti Matias. Hei, kentällä oli tänään tunnetta sen jälkeenkin, tämä lehdistilas tunnetta, hieno asia. Sitä puuttuu Suomen putiksesta. Ja päätetään tämä tilanteosuus tähän, jos